Okei, tässä on siis vaan me, Nikso ja Ellu. Joo. Vladimiri haastaa. Vladimiri ei. Nyt laitetaan kynttilät päälle. Siis eilen oikeesti se tuli videolle joku hitsi, tai meidän kaveri, niin teki tän ja siellä... Ja jätetään vähän raalle ove. Ehkä. Niin siellä näkyy oikeesti sen silmät meni ja kaikki. Ei, tää niin. Heillä on kuva peili. Vladimiri. Vladimiri. Mikä toi ääni oli? Mikä toi ääni oli? Mikä hitto toi ääni oli? Mikä? Tää on tämmönen vielä juttu. Esimerkiksi on tänä vuonna 100 tilaajaa rikki, siis viitoskanavalle. Me ollaan nyt vaan ekstrana kahdestaan tässä. Mutta jos me saadaan 100 tilaajaa, me tehdään superspessuvideos. Olis niin kiitollisia siitä, eiks niin? Joo, ihan sairaan. Ja tää oli aika pelottava juttu, mutta se olisi nyt moikka.